Nyt on pikku ajelut ajeltu ja... Ajelut on ajeltu. Joo, se on keskiviikko ja... Keskiviikkopäivä ja... Käydään tuossa postissa ensin ja... Sitten käymme... Sitten menemme salille. Salille ja... Tällä hetkellä on nyt se maanantai... Maanantai-videopätkä on piilotettu. Sieltä pitäisi tuoda sensuroja joku pois. Se ongelma on nyt siinä aina, että... Näitä on muutaman kerran, pari kertaa tullut, että niinku... Nyt kun minä olen kuvannut jossain, minä olen sitten kysynyt, että... Haettako jos on videolla näkyy, niin ei haettu. Näitä just poikasia sun muita, mitä tullut aina, niin... Mutta sitten niillä saattaa se mieli muuttuakin, että... En minä haluakaan näkyä siellä. Niin siinä on hirveen rätveminen sitten, kun se pitäisi uudestaan käydä läpi ja edii vittuu sieltä pätkiä niitä ja näin, niin... Mutta miitessä ja nuissahan se ei ole ollut... Mutta miitessä ja nuissahan se ei ole ikinä ollut ongelma, että siellä on nyt itsestään selvyys, että se kamera on vielä. Kun minä käyn tarroja jakamassa tai jotain muuta, niin... Kyllä niin kuin siellä ihmiset se älyvät, että ne on automaattisesti videolla. Jos sinne tulla, niin ne on videolla. Nyt mulla tuli muuten mieleen yksi uusi videosarja, jota minä voisin ruveta tekemään. Se on Pottukoira Cats the Bike Chief. Pottukoira Cats the Bike Chief. No mikä se on vittu nyt englannissa Rosmo Chief? Chef. En minä tiedä, mutta joka tapauksessa niin Pottukoira nappaa pyörärosmoja. Elikkä Iisalmessa varastetaan ihan vituusti polkupyöriä. Tai mulla on paikkoja, mihinkä minä tiedän. Minä otan oman pyörän, laitan sen auki tiettyyn paikkaan. Ja minä olen siellä Aatossa kameran kanssa valaamina. Sitten kun joku tullut ja on parastamassa sitä minun pyörin, niin minä hyökkään tätä Aatosta kameran kanssa. Ja kysyn, että mitä vittua? Tai mitä helvettiä sinä oot tekemässä sillä minun pyörällä, perkele? Minusta saattaisi tulla nimittäin aika mielenkiintoinen niinku videosarja. Catch the bike thief, saatana. Ja just kato se reaktio. Mikä se on se varkkaan reaktio siinä paitsi? Teinhän minä tätä nyt ihan varma sanoa, että en minä tätä ollut varastamassa kuin ihan leikille. Muuten vaan kokkeli. Joo, katsotaanpas nuo postit nyt. Postiosio. Mitä sitä löytyy? Siinähän on ensimmäisenä tommonen Goodyearin tommonen. Tähän sopaa, mullahan on tämmönen. Tiellä on tämmönen, mutta tämä on olusta. Mutta eiköhän tämäkin tule käyttöön. Siihen sopaa avuamet sitten. Saa lukea videon. Dear Pottu, täällä kaksi poikaa Kajaanista. Olen seurattu sun videota alusta asti. Kiitos Zubelsi. Vai että vielä Zubelsille kiitos. Laitettiin sulle jotain pientä mukaan. Ota sellainen jätkä, jolla on hyvät jutut. Jatka samaan malliin. Semmonen kirje ja... Onko nämä oikeasti tulitikkuja? Tulitikkuja, kun te olette mulle laittanut. Eikä teillä ole mitään yllätystä. No. Eiköhän niille tulitikullekin tule käyttöön. Sitten on tuommoinen... Goodyearin avoimen perä. Korvakoru näyttää olevan tuommoinen... Pääkallo. Miksi ne ei ole kaksi? Miksi ne on vain yksi? Vopka-tsekki tulee jossain vaiheessa käyttöön. Kaksi jos olisi ollut, niin olisi ollut parempi. Mutta ei mitään, kiitos. Ei mitään, kiitos pojille kirjeestä. Kirjeestä ja katsotaan sitten vielä toinen.
piirustus. Nyt ei tätä jatkossa ei kannata tätä. Jatkossa ei kannata tätä. Jatkossa sitten joudutaan piirtämään sen toisen pottuukon, että tämä ei ole ennen käytössä. Tämä on nyt se vanha legendaarinen. Tästä tullut legenda tästä logosta. Kirje. Moi pottukoira. Oot eka blogaaja, jolle lähetän kirjeen. Sun videot on hyviä ja niille saa aina naurua. Vaikka en oo sulta lupaa edes saanut. Eli aamulla kun herään ekana ja alan katsoa sun videota, niin niistä muut herää siihen mun naaruun. Mut sitten kysymyksiä. Kuinka kauan oot tehnyt videota YouTubeen? No minähän oon tehnyt vuoden. Pielen vuoden. Kuinka monta autoa sulla on? No eihän mulla ole. Tämähän mulla on tämä Mersun vuon nyt. Minkä ikäinen Bruno on? Bruno täyttää nytten niin... Brunohan täyttää nytten niin marraskuussa 2 vuotta. Ja minkä rotuinen? No sekarotuinen on Bruno. Siinä on laboratorion ku... Sileäkarvainen noutaja ja tuo saksanpaimen koira. Laitapa tarroja tänne päin tulemaan. PS-kirje on mukana, jossa on valmiiksi postimerkki ja osoite. Laita mukaan myös nimmari. Terveisiä Saraa Etelä-Pohjanmaalta. Joo, laitetaan Saralle sitten tulemaan niitä uusia tarroja ja tuota... Siellä on näköjään kirjekurja tuota... Nyt lähdetään vittu salille! Tää on pillumies! Vaikka moni saapuu, aina tiin päällä. Aina pillun päällä. Joskus yli kiusana kiire. Ja kiusana paskanen perse. Lai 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 lai. Agentti Pottu on täältä tulossa. Olemme menossa salaiseen tehtävään. Täytyy olla varovainen. Vihollinen voi liikkua täällä. Olen hakkeroinut tässä kortin, jolla pääsen sisään tänne. Näin. Kyllä kun tuossa kahtota, mikä ero on niin Suomen välillä ja sitten mennään lähettää muuhun maailmaan tuonne Lähi-Itään sun muuhun, niin Suomessa valitetaan joka asiasta, milloin on haakuttu ketäkin ja milloin on kellekin hiekkoa pyllyssä ja milloin tehdään rikosilmoituksia, ties missä, niin muualla maailmalla niin terroristijärjestö niin leikkoo amerikkalaistoimittajalta videolla niin pää irti, niin tiedä valitettaa sitten jonnin joutumasta paskasta. Niin on se kyllä kun miettii, niin aika karu kohtalo on sillä amerikkalaista omittajalla kyllä, että on se sairas tämä maailma, täytyy sanoa. On ne sairastaa porukka tai perkele ne terroristit. Ei sitä voi vaan tajuta. Ja sehän on siellä ihan arkipäivä se mesta. Nehän leikkelee niitä päätä irti siellä, kun mennin tulle. Ja näin, niin Suomessa tehdään sitten rikosilmoituksia, kun sinä leikit pillupoliisia, niin... Hoho! Nyt pitää Potuun kyllä sanoa, että hoho! Potulla se on näin yksinkertainen tämä elämän filosofia, että kunhan pillua suapi, sua preenata, ja ei tule mitään pahempia sukupolitaatia, aitsia, kun vaan porskutta. Ja tietenkään ei sinne vankilaan joudu, niin silloin pottukorra on tyytyväinen. Kun menkkasta pilluakin nuoltua, kun veristä menkkasta pillua, niin kyllä minä sanon, että siinä on nuomasen jälkeen kuin teurastajalla. Mutta minkäs teet, kun se on se pilluhimo niin hirveä, että vaikka siellä nyt pikkusen veri vuoti, niin pakkohan sitä on lipaasta. Nuoma on niin veressä, että on kuin teurastajalla. Itse asiassa silloin kaveri kävi vielä kylässä seuraavana päivänä, tai aamulla tuli, niin
Sen piti ihan valokuvia ottaa sitä sängystä. Sitä lakanasta piti ottaa valokuvia, kun tota... Se oli perkele kuin teurasta mun sänky. Mulla oli nuomattiin veressä ja nuomat oli veressä ja sänky oli veressä ja tuota perkelelle seinälläkin sitä verta on. Mutta tuota... En tiedä, että se on vaikea sanoa, että mikä siinä pillussa niin kietto. Miettäkös muuta, että nainen pystyy saamaan orgasmin persereijän kauttakin? Kyllä se pystyy. Kun nimittäin jotkut kyllä niitä on naisia, jotka tykkää, että niitä veetään kakkossa. Ja tuota... Oon minä nuolukki persere. Ja moni on sitten, jotkut on kysynyt multa kerran, että miten sinä niin pystyt persereikkeen nuolemaan. Niin... No perkele, jos joku akka nyt haluaa, että nuole persereikkeen, niin silloin minä nuolen persereikkeen. Jos joku akka sanoo, että panee häntä kakkoseen, niin silloin minä panen sitä kakkoseen. Eihän sinä ole sen. Sitä naistahan sitä pitää kuunnella, että mistä se tykkää ja nauttii. Ja se nauttii siitä, että annetaan näin, niin jos se nauttii siitä, niin... Mikä siinä? Siinä mitään ihmeellistä on. Ei siinä mitään ihmeellistä on. Puhas persereikä on, niin ei kun vuoron perään, persisen ja pillun kieltä. Siitähän se lähtee homman liikenteeseen. Sitten pussihosut seippään nokka ja murikkata sullaan lihaa. Tai hölökyn kölökö. Joo, eli Kajaanilla se voi palaamistaa tuo 6. päivä syyskuuta, eli se on... Se ei ole nyt tulevana lauantaina, vaan sitä seuraavana lauantaina, niin sitten minä tulen sinne Kajaaniin ja raatihuoneen toriko se on nyt. Se tori siellä Kajaanissa ja sinne kello 14 vaikka, sanotaan nyt näin. Ja tehdään sitä, kyllä minä tuossa vielä tein video sitä erikseen ennen sitä ja tota niin, sillä on, sinne tulee ja tarroja on jaossa ja näin pois. Ja muistakin nyt se, että kamera käyvi siellä koko ajan, että kaikki jotka tullaan sinne, niin piättyy varmasti. Ja kaikki jotka tullaan sinne, niin piättyy videolle, että sitten on turha jälkeenpäin sanoa, että en minä halua olla videolla ja näin. Niin tuota. Niin semmonen. Laittakee Kajaanissa sanaa leviämmä ja Zubelsille terveisiä. Minä tulen kylään. Että varro vaseliinipurkki valaamisen. Vaseliinipurkki valaamis, tiedät kyllä mitä se tarkoittaa. Pitäisi keksiä yhdessä tälle videolle taas lopetus. Minkälainen se voisi olla? Kun ei tule nyt mitään mieleen. Ei mitään mieleen. Nyt mieleeni, katsokkepa sitä video alakupiasta, se kohta kun minä tulen, missä se kamera on sillä auton perässä ja minä ajan sitä maksimakaasini ohi. Ja sieltä tulee ottaa ihmisiä kärrin kanssa ulos, niin sanoko siinä toinen niistä, että pottu? Kahtokkeepa se, minun mielestä sinä saa ihan selvää sanoa, että pottu. Mutta en mene ihan varma sanomaan, mutta mitä mieltä olette te, kertokaapa. Nyt minä keksin lopetuksen. Painukaa vittuun täältä. Sattuko? Ei kai sattunut.